Päivää täällä Boltscrap tänään. Ja nyt mä pelaan Slenderia. Aika niinku tunnettu kauhupeli. Voin sanoa. Ja mä pelaan puoli 8. Se on tarpeeksi pimeä, kun on syksy ja talvi tulossa. Toisaalta ei ole niin pimeä, koska tää tietysti karuut on vähän valassa. Ja sitten tää mun mikrofonissa on sellainen iso sininen valo, joka valaisee aika hyvin sekin. Ja katsotaan, että tästä tulee tarpeeksi. Olisi vähän paremmin voinut laittaa. No päivä, mutta kyllä me täällä pärjätään. En kyllä pelaa ihan full screenissä. Ihan vaan käytännöllisistä syistä. Ei mitään tarvetta pitää valoa päällä. En mä oon niin varma, että onko Slender niin pelottava peli. Kyllähän se aina nyt yllättää, mutta se ei ole niin pelottava muuten. Peli kyllä on aika hankala. Voisin sanoa kartankin kanssa. Voisin mä ehkä pitänyt tulostaa se. Täytyy heksyä helposti. Mä vaan olla täällä puustossa. Mikä on yhtään mitään. Mä kyllä haluan päästä sinne rakennukseen ekana, koska se on näin kaikista fiksuinta mennä rakennukseen ekana, että se on kun Sender ei vielä jahtaa. Koska sit kun Slender jahtaa, niin sit saattaa aika pulassa jo. Kaiken lisäksi se kovin järkeä. Kevää tehdä sitä milloin mukaan mulloin. Koska ne paperilaput on niinku järjestäyty sillä, että ne niinku mahdolliset niinku olemispaikat ei niinku varmat. Eikä tää voi olla, tää ei voi olla. Joten jos tää ei käy ekana, sitten tää pitäis käy viimeisenä. Mut silloin pitäis olla täysin varma, että missään muualla ei oo mitään. Tämä voisi olla kaikista pelottavin paikka koko pelissä on oikeastaan tuo rakennus. Mä vitsi jättiin se tämpää. Mä tiedän kuitenkin, mä en pääse tällä läpi tällä kerralla. Koska se on varmaan pakko olla siitä syystä kaikista pelottavin paikka. Koska se on niin hirveän vaikea päästä sieltä karkuun, jos Slender tulee. Varsinkin kun Slender on sellainen teleporttaamiskyky sekä toisesta ahtaisesta paikasta vielä pahempaa. Joka saattaa olla esimerkiksi syy, miksi tämä peli ei ole niin pelottava. Koska suurassa tässä pelissä tässä metsässä. Metsä on kyllä pimeä, mutta se on silti metsä ja aika avoin. Paljon tilaa mennä mihinkin suuntaan huvittaa. Ja se on varmaan yksi asia, mikä välttää tästä kauhukokemuksesta paljon pois. Ei kaikista kauheinta ole se, että jos tapaa Slenderi ennen kuin tää eka sivu on otettu, koska se on se kaikista odottamattominta. Ja sit mä oonkin saa sen sivun nopeasti, että se alkaisi seurata mua. Yleisesti siellä takana. Koska tällaisessa vaiheessa voi vielä tuoda ihan tuonne eteenkin hypähtää. Myöskin Slenderille se on yksi pikku vinkki hyvä. Ei koskaan kannata kääntää 90 tai astetta enempää kerralla.
Se on pelkkää tyhmyyttä. Tästä yleensä ei pitäis tää senkään vertaa. Käyvää vaan vähän sivuttaa. Mitä itä asti kääntää. Niin mä menin pois polulta, niin mä varmaan eksyn tänne. Puhussa, eikö mä oon vielä käyttää paperilappusta ennen kaikesta innoittavinta. Slender on mun perässä. Mä veikkaan siis ton musiikin takia. Joten se on siis huomannut en muuten, kun mä en saa edes yhtä paperilappusta. Puusto on ihan tuommoista aika hyvä, sellainen niin kuin hyvä lehtien huomina tuulessa, sellainen mitä kuuluu aina ulkoa. No voi kiva. Juoksee vaan pimeässä, olet kiinni, niin tai joo, pieni mahdollisuus, että se ennen saa kiinni. Ja myöskin, aina kannattaa pysyä liikkeessä. Pysähtymiä on pelkkää itse tuhoisuuden hakemista. Tunneli, jos siellä olisi sisällä jotain. Mä olen sanoinkin. Ei syöä paperilapun läpi. Yes. Nappaa. No me ei tarvita. Tää ei katsoa sitä. Tää random. Kasprintti. Patterilla on kyllä aika reotettu elämä tässä pelissä. Eikä se ei kovinkaan kauan kestä. Mä olen just täysin sekoittamaan kaikenlaisia englanninkielisiä sanoja suomenkielisen termein. Ja liika internettiä. Kiinnostavaa tapahtuu. Ja mä oon käy pelannut aika hyvin. Enkä mä oon kattomassa starkein, koska on se Slender on siellä, mä vaan selvimäästä häiriötä tähän puutuu. Eikä se alkaa mennä selväksi huonoksi. En mä tiedä mitä se on staattisuutta. Joo, kun mä näin tekoi niinku kuvia tai sellaisia tästä Slenderistä, mä ajattelin, että onko se tässä niinku mahdollista vetää, jos on tästä niinku puustossa juoksentelu, jos niitä lapelapuja pystyy tuskin nähdä, tai niin kaikki näyttää samalta. Joo, kun mä vielä näin tietää täysin kaikkia maanmerkkejä, niin ne kaikki laput on aina. Joo, kun on myöksi aika syy, miksi aika tyhmä olla täällä. Se pääsee meistä helpommin puihin kiinni.
Ei mitään kiinnostavaa. Mä oon huono pelaaja. Mä en edes pysty tulemaan tuotuksi tai enemmän mä pelaan tosiaan. No mutta eka kerta kun mä pelaan tää peli äänenkin kanssa. Mä en pelannut koulukoneella, jos ei oo ääntä. Tein jo kokonaan se kierroksen. Huomasin tämän patternin kuitenkin nopeammin, kun mä ehdin kuolla mistään muusta syystä. Kaikkia aikojen tylsin Slender-pelailu ikinä. Toisaalta myös yksi kaikista läheisimmistä Slender-pelailusta ikinä. Ei ylireaktiota, vaikka mä aika hermostun kyllä. Yllättävän epäpelottava peli, jossa saa pelata oikein. No oi kiva siinä tuli. Ei se ole niin pelottava Slenderi. Oliko se ilmesty ihan tuosta tyhjästä? Oliko se muuten? No se ei oo se. Joku. Joten kyllä se kai pystyy liikkumaan pois katseestakin. Tai katseen sisälläkin teleportailla. Mä vaan juoksen. Randomisti. Ei yhtään tuloksia. On sitä yksi kohtaus vihollisen kanssa ja se on aika laimee. On sitä yksi piste. Tää on kaikki aikojen huonoista Slender-pelailu ikinä. On vähän tietääkö lopulta katsoen taivaaseen. Eikä tähtibongailua, se joka bongaa eikä tähteen, niin saa pisteen. Mä näen enää näin tähden. Saa pisteen. Meneeksäkin? Itse sä saat pisteen siitä. Hyvä. Katsotaan, että meillä on aina vähän paljon hyvää tätä tähtibongailua. Ja tämä on tähtibongailusimulaattori numero 3. 2013 versio 3 vuoden 2013 versio. Ja se on erikoispakkaus, sisältää metsän ja kaikenlaisia randomia hermostuttavia ääniä, jotka rohkaisevat pelaajaa ongelma tähän nopeammin. Hanki omasi tänään tähtibongailusimulaattori 2013. Nyt metsässä. Nyt pimeämpää kuin koskaan. Nyt enemmän tähtiä kuin koskaan. Näe tähtiä. Näe puiden lehtiä. Näe isot metalliajat, jotka saavat sinut sekaisin ja häiritsevät peliäsi. Ja jumiin seiniin. No niin, minä häiritsin. Tuli tää vika vähän säikäytti, mutta taas ei varmaan se musiikki tämänkin. Joo, tässä oli boss rap. Tässä oli Slender-pelailu nopea. Aika huono.
Mä näen teidät sä edes ensi kerralla. Hyvää yötä.